Mennään kesäkuun 4. päivä 2015. Kuvauskohteena on, niin kuin huomaatte, ajaton, kelloton, jälkeen jäänyt Supo pääkonttori Olkiluoto-alueen ohjauskeskuksineen Vuojoen kartano. Tässä näette, siellä on filmiryhmä pihalla ja heti lähdettiin tuonne sisällä ja minä menin perässä. Teitä on monta? Joo, meitä on semmonen, kuka monta oli? 10-15. Joo. Kuitenkin. Joo, hän iso, on niin iso paljon. Joo, kyllä iso porukka ja Joo. Osa on niinku jyrytetty, että en tiedä kuinka paljon hakijoita yhteensä on ollut, mutta... Onko tuo Tamminen paikan päällä? Tammisen matka. En osaa sanoa tällä hetkellä. Joo. Jaha, jaha. Onko tää joku EU-rahoitteinen? Tässä on niinku... toi Taike, eli Satakunnan taidetoimikunta. Jaha, on joo. Mukana. Joo. Ja sitten tää Vuojoki säätiö. Joo. Niin säätiön kautta menee, joo. Tää tilanne on kuvattu joskus 1-2 aikaa keskellä yötä. Meidän keittiöikkunasta, ja niin kuin näette, niin linnut on, kun kalat on kaikki TV on tappanut, niin linnut, lokit ovat kasiaisimetsästämässä nurmikolta ja melkoista laumaa siinä liikuskelee, ja jos katsotte tarkkaan, niin kasiaisiakin löytyy. Tämä on todella karu totuus linnuiden maailmasta tällä hetkellä täällä Olkiluoto-alueella. Tämä filmiryhmä hääräsi siinä Vuojon kartan edustalla koko aika samaan aikaan kuin mäkin olin kuvaamassa. Ja siinä oli tosiaan päivän ennen H-hetkeä ja siinä oli aika montakin henkilöä, kun näytteli töissä. Tässä näette tuommoisia kaksi sydämen mallista. Ne ovat tuommoisia peilistä leikattuja. Tämä on juuri niitä yksi niistä taidejutuista, mitä mä siellä Vuojon haijan bongasin. Tämä oli yksi ensimmäisiä, mitä mä kuvasin. Tämä on siis sieltä kasvihuoneen alueelta. Joo. Ja eli mitä muita sä olet tehnyt? Tämä on tämä... Siis tämä on nyt mun, eli kaikki mun, mitä täällä on muiden tekijöiden tekemistä. Jaha, niin että tämä on sun oma. Joo, tämä on nyt mun. Joo. Me joo. No mikä on teemana? No näyttelyn nimi on Ympäristöportti, eli Jaha. Jokainen on käsitellyt teemaa omalla tavallaan. Joo. Mulla on tämmönen puunhalaaja teema, eli työllisyyden halaus. Niinpä. Tämä on sieltä kasvihuoneen aurinkon puolelta, eli eteläsivusta edestä kuvattu. Huomasin, että sielläkin kasvihuoneen sisällä on tämmöisiä pöytiä. Yritin mennä sinne sisällekin, mutta eipä sinnekään aina päässyt, mutta ihan mielenkiintoinen. Mä en ole aikaisemmin tätä edustaa nähnyt, miten se on niin kuin teknisesti tehty.
Se, joo joo. Siinä on ihmishahmo, joka sulautuu tähän. Joo joo. Tähän toivonpuuhun. Se ei ole mielenkiintoista sanoa, että kupari siinä niin kuin aineksessa. Tämä on sitä samaa, mitä sinne Poskimaan luolankin pistetään nyt sitten. Niin. Oliko sattuma? Sattuma, joo. Mä oon tästä aika pitkään tehnyt kuparilangasta. Mulla on isompi leisoksi ja sitten sama tekniikan hopealangasta pienempiä. Joo. Koruja. Jaha, joo joo. Joo. Joo, mäkin tätä kuparikäyttäjä on näkätä vähän erilaista. Jaha, no niin, joo. Elikkä käämitä moottoria. Joo, joo, sama käämilanko se on. Joo. Tuolla sitten, tuo kallarian puolella on sitten vielä töitä jo, että ripustetaan. Ja, joo. Ja huomenna sitten täyttely aukeaa. Joo, joo. Antakaas kun arvaan. Hedelmistä puu tunnetaan. Verisiä, punaisia, harmaita, tyhjiä, mustaa, kuolema. Kuvastaa hyvin tämän ydinvoimayhtiön Posivan teemaa tuleville sukupolville. Tämä on niin kuin kevennetty versio hirsi puu teemasta, ymmärtääkseni. Tämä taas on maapallopoloinen myrskyvällä maailman merillä. Todella synkkiä kuvia taiteilijat Posivasta näyttävät esittävän. Mä kävin tosiaankin jotain rautakuulia ja muita pistettä. Joo, kyllä. Joo, se oli Tapio Haapalan, työ se. Jaha, joo, joo. Sen oli ja jotenkin se tunnelma iski heti. Se oli hieno työ, joo. Kyllä. Se oli kyllä. Tämä on mahtava tunnelma. Tämän takia mä tän alueella kohden tulinkin. Katsokas tätä meininkiä. Tässä on kuolemaa. Kuolleita kuusia. Todella vanhoja kuusia. Jotenkin se tunnelma todella niin kuin sattuu. Ruostesia palloja tuolla näkyvissä. Se on jotakin kyllä koskettavaa suorasta. Kerto tästä vaijerilla kiinni tuolla ylhäällä. Säteilysyömiä kuusia taustalla. Kerta tunnelma tosi hyvin. On häikäisiä. Jotenkin sopii tähän kyllä. Katsokaa nyt. Varjojen liike. Se on tosiaankin ruostuvasta raudasta tehkaistu. Ytimekkäästi ydinvoiman tuottamaan säteilyyn rikkoutuvan maailman teemaa. Suoraan tähtien sodan kuoleman tähti. Ja sit jos nämä kuuset on kaikki pystyyn kuollut. Näette. Ylhäältä säteily syönyt kaikki nämä.
vetää viimeisen. Tuolla on hämähäkiseittejä. Jos tässä taitaa. Katsotaan se. Mulla on rullamitta. Katsotaan sen puun ympärismitta tästä. Melko hurja mitta. 3,45 metriä ympärysmitta tässä puussa. 3,5 metriä. Sekin on puuhaalio ylös asti. On tämä. Katsotaan tämän puun ympärysmitta vielä. Otpa ton ylhäällä. Siinäkin on kuollut aivan täysin kaatumispisteessä. Ja tämä on tämä. Tämä rakennelma on vielä täällä perälläkin. Kaloja kuivumassa. Jää, siinä on vähän isompakin. Huvimaja. Tuolit on siinä. Joo, mä sitä. Tänne vielä pitäisi varmaan tullakin osa, että Joo, niin kos nää on, niin kun, ne on valmiit tässä viikon. No, huomenna pitäisi kuudelta lavajaiset illalla, että siihen pitäisi kaikki olla. Jaha, joo. Kyllä. Joo, sulla on sitten kiireitä tässä. Tää on Eurajoki rantaa, sitä Vuojon kartanosta, siinä on tämmönen silta, kivisilta, ja kävi siitäkin vähän ottamassa kuvia. Siellä piti olemaan joku taideesitys, mutta se oli myös joka kaukempana vielä. Linnunpönttö löytyi kuitenkin. Hehehe.
Tää rupeaa olemaan... Kuvas kesäilmoista ja tehdä niin. Joo, joo. Jää tämä kylmää. Joo, se onkin. Tässä on kauhean kylmä. Oh. Varmaan vähän jopa kärsikin sit se. Tää on kestävä aine ja... Kyllä, kestävä aine. Juu, ei tällä, kun sulakka päällä, niin täällä on mitään. Joo, joo. Mitään, että joo. Täällä on joku taidekoulu käynyt ja... No mä oon siis poru ja esine mulla toimia niin kuin ammatilta. Niin joo, joo. Jaha. Mulla on tehnyt isompikin veistoksia, mutta on asiakin koulu eteen. Joo, joo. Siinä on jo kaadettu. Kaadettukin joku puu. Ja tämä viimeisin. Tää on mun koulu. Minna maan koulu.
Siitäkin vähän kuvia tänne. Vähän muuttunut. Siinä on kentät ja jääkiekkokaukolot. Täällä mä olin niin kuin neljännesluokasta eteenpäin. Siinä on kolme. On jotakin merkkejäkin. Noin, rinnamaan. Ollaan nyt niin kuin tossa paikassa. Eurajoki Linnanmaan linna. Keskiaikainen linna saarella. Tuossa näkee 1300-luvun merenranta. Linnanmaan linna on rakennettu todennäköisesti 1300-luvun puolivälin jälkeen, jäänyt käytöstä aivan 1300-luvun lopulla tai 1400-luvun alussa. Se on luultavasti joko palannut tai tuhottu tarkoituksella vuonna 1396 annetun kuninkaallisen määräyksen mukaisesti. Jaha. Kaksas sivulla. Tuolla muuten sitten Vuojoen kartano on tossa ja nyt on tultu tätä tietä. Se rinna on tossa. Löytynyt alueelta 1300-luvulta lasiastioita, keramiikkaa, rautaesineitä, hopea, raha ja luiset pelinappulat. Linnan alkuperäinen nimi Breckenborgs viittaa saksalaiseen Didrik Viereggeen, joka on pidetty linnan rakennuttajana. Siellä on museovirasto ja tuo näköinen valli se on ollut. Siellä on löydöksiä, miakkoja jonkin verran, ruukunpaloja, sormus, jonkunmoinen, puukkoja. Tuo näköinen paikka se on niinku. Oi, mä nyt on mäen päällä mene katsomaan hiukan malliksi. Tää on lähinnä niinku Helinin Kirsin kanssa tää käyttiin ja hän halusi nähdä tämän. Mä sanoin, täällä ei ole oikein mitään nähtävää ja mä ajattelin nyt sit ihan näyttää hänelle. Tää on tosiaankin vaan tämmönen maamöykky ja tää on tuhottu täysin. Hiukan jotakin kivirakenteitakin löytyy. Tuossakin on joku rakennuskivi. Vanhoja. Täällä on hiukan kivirakenteita on jäljellä. Velipoikakin oli täällä kaivauksia tekemässä. Musta täytyy ottaa hiukan vois löytyä. Täällä ei ole niinku mitään jäljellä sinänsä. Se on se kaivausvalli. Tehty läpitti. On jo kummo. Ja vieläkö se kyllä?
Tässä on jotain kylttejä. Siinä se. Siellä on myöskin kaivausmonttuja. Tuolla jotakin. Muinaisjäännöslain suojaama. Täällä on näitä monttuja muutamia kappaleita. Näin ne vaan. Jäljellä aika korkea mäki tässä on. Ympäristössä. Siinä on kanssa joku syvä monttu. Ne on todennäköisesti kaivettu arkeologisia pistokaivauksia. Siellä on aika iso. Varsinaisesti niin kuin rakennuskiveäkään täältä ei löydy. Monttuja on paljon. Mitä nähtävä täällä sinänsä ole. On tää iso valli tässä. Tämmössä. Tässä ehkä parhaiten näkyy näitä hiukan näitä rakenteita. Se on valli. Vallimuuria näytäisi olevan jonkin verran jäljellä. On se mäki, mistä tultiin. Siinä on rakennuskivikin, että näkee, että se on ollut jossain paikassa kivi. Kyllä niitäkin on ollut kiviäkin. Wow. Siellä on kolopesiä ei paljon. Haapapuissa. Tämä on Saaristopiirin kansalaiskoulu. Tämä säämää vietiin. Tämä on 5 kilometriä minun tykkö. Ja tämä vietiin niin ensimmäisen, toisen ja kolmannen luokan. Ja tämä on yksityinen talo, sen takia mä en tästä kovin lähde uskottavasti kuvaamaan. Tähän on oleellista se, että Mauno Koivisto opetti täällä ja lähtiessä vielä sitten tuikkasi tuleen. Että tämä on poltettukin kertaalle sitä koulua. Börjari. Te varmaan ihmettelette, että miten se Arto taas sitä koulusta oikein puheli. Tuolla neteissä Supo on koko ajan selittänyt, että Arton koulupohja on vähän heikko. No, miten se nyt sitten ottaa? Mä olen käynyt sitä kuvassa näytettyä Saaristopiirin kansalaiskoulua 3 vuotta. Ja meidän presidentti Mauno Koivisto on siellä ollut opettamassa. Ja mun täytyy kyllä sanoa, että se mikä on kelvannut presidentille, niin kyllä sekin pitäisi kelvata minullekin. Sanoo Mauno Koivisto vihaisena supopoliiseilleen. Siinä on semmoinen yksi mielenkiintoinen yksityiskohta. Tämä presidentti oli siellä opettajana ja me siis kyläläiset totesivat, että Koivisto on ihan presidentti, että se ei saanut olla kuin yhden kauden, minä olin siis 3 vuotta siellä. No, presidentti suutui siitä niin paljon sitten, että lähtiessä poltti koko koulu. Tämä niin kuin tämmöinen sivukannettina. Sen takia mulla on tämä kravattikin, että otetaan vähän virallisempi.
Eli jos te vielä ihmettelitte, että miksi tämä jako meni tällainen, niin mä vaatin siihen niin kuin kolme tämmöistä historiallista jatkumoa, mikä liittyy tähän Eurojoen Olkiluodon saareen. Ensin siellä oli se 1300-luvulta asti oleva linna, mikä hallitti aluetta. Sitten sen jälkeen tuli ruotsalaissuku, mikä hallitsi sieltä Vuojon kartanosta koko aluetta merkittävänä alueena. Ja sitten on kolmantena teemana tämä, että sitten vielä 50-luvulla niin tämä saaristopiirin koulu, mikä on sitten ihan se mun koulu, niin siellä oli tosiaan Suomen presidentti. Että siinä on niin kuin tämä kolme juttua. No siinä on tietenkin tämä Olkiluoto, mutta se on ihan sivuseikka se sitten. Mutta niin kuin otettiin tämä jatkumo, tämä historiallinen jatkumo. Ja ja 4. kesäkuuta. Tammessa ei ole vielä ihan lehtiä. Omenapu kukkivat täysin. Katsotaan, kuinka valtava invaasio näitä pölyttäjiä löytyy näistä. Tuosta lähtee. Voi sanoa, että ei niinku yhtään ainoa. Varjapensaat, kaikki ihan hiljaa. Kyllä kukintoja on, ei mitään niistä. Kaikki pölyttäjät paissa. Ei mitään. Kukintoja on kyllä aivan hirveet määrä. Pölyttäjiä ei missään. Sama juttu jatkuu koko ajan. Kattakaa, on tää melko häkellyttävä juttu. Ei mitään. No ihan sama kosten tulee kuvaamaan, niin aina sama tilanne. Kukoistuksia kyllä on tuolla joka puolella, mutta lisään ei myy yhtään pölyttää. Valtavat määrät. Tääkin on semmoinen kasvi, missä plukkaa on paljon pölyttäjiä. Täysin tyyntä ja hiljasta. Vaikka juoran kukkaiset tuossa on sitten jauhan. Sama teema. Suren korentaja lentää tuossa 1-2. Kukkaisia on kyllä aivan pilvin pimeä. Missään ei ole mitään. Ei edes täällä maassa. Surenkorneita lentää yksinäinen siinä ja pölyttäjistä ei tietoa. Tää on käsittämätöntä. Kuin tyhjinä on. Ei ole oikein edes kärpäsiä, ei hyttysiä. Ei ole edes niitä lihavia. Jotakin pieniä hyttysiä. Kärpäsiä 1-2 menee. Täysin hiidestä kaikki. Ja maassa on ihan sama tilanne. Kukoistuksia olisi kova. Ei mitään. Olisi näissäkin olevan voikukkaisissakin jossain. Siinä on muuten ensimmäinen. Tuossa on ainoa. Aha, siinä on kaverikin. Siinä on varmaankin tämän kesän ensimmäinen. Kyllä on tyhjä. Päättäkäs kuinka paljon kukkasia on silti. Säteriönisaatio tappanut kaikki. Tää on peruskuvio täällä aina ollut jo useita vuosia. Ja aina joka vuosi tilanne vaan tuntuu niin kuin pahenevan. Ja niin kuin näette, siinä on tammi. Siinä on lehdet, ei ole tullut vielä. Ne on
sen verran aukkaisemassa. Tuossa malliksi, että kyllä hyönteisaika on, että leppäkertut liikkuu. Niitä on joku, niin tuossa tai itse asiassa ainoa, mitä löysin. Jotakin pieniä kärpäsiä on. Äärimmäisen vähän.